Jumalan rauhaa itse kullekin. Mä haluan vielä jatkaa rukouksessa, että rakas taivaallinen Isä, mä todella pyydän, että sä meille kaikille, sä avaat sun pyhän henkes kautta niitä salaisuuksia, mitä ne ihmiset, ketkä on täällä maan päällä vaeltanut sinun yhteydessäsi ja sinua etsien, sinun turvaten, sinun luottaen, sinua kiittäen, sinun tekojasi julistaen, niin ne ihmiset, ketkä täältä on vaeltanut Abrahamista alkaen ja Daavidit ja Vanhan testamentin ihmiset ja Uuden testamentin ihmiset, ennen kaikkea nyt apostolit ja ennen kaikkea Pietarikin. Kiitos Isä siitä, että sä kutsuit kalastajan Pietarin. Sä kutsuit hänet Jeesuksen opetuslapseksi, sä kutsuit hänet Jeesuksen apostoliksi, todistajaksi Jeesuksesta, Kristuksesta, siitä, että Jeesus on Jumalan poika. Jeesus on Jumala, oli Jumala täällä maan päällä. Ja sä valitsit Pietarin, jotta hän voi nähdä, hän voi kuulla, hän voi koskea. Ja jotta hän voi kertoa meille siitä elämästä, mikä on Jeesuksessa Kristuksessa. Isä, mä pyydän, että sä oikein annat meille kuulevat korvat ja oikein herkistät meidän sydämemme vastaanottamaan sitä viisautta ja ilmestystä, mitä Pietari on meille halunnut Raamatun kirjoituksissa jakaa. Jeesuksen nimessä. Amen. Mä kerron ihan ensin todistuksen Jumalan voimasta ja Jumalan sanan voimasta. Tämä ei ole nyt mun omasta elämästäni, mutta se on todistus Jumalan sanan voimasta. Tuossa mä taisin puhuakin, mainitakin siitä, että tuossa joku tovi sitten tällaisesta, että mulla oli etuoikeus, sanon näin, seurata niin kuin täältä läheltä siinä mielessä nykyisten tietoteknisten välineiden kautta, että mä kuuntelin näiden henkilöiden puheita ja saarnoja suunnilleen vähän kaiken aikaa siinä, kun tämä tapahtuma, mistä minä kerron, niin eteni. Ja tässä oli kyse sellaisesta asiasta, että oli tällainen pastori ja hänen vaimonsa, ja en nyt muista, oliko heillä 3 vai 4 lasta ennestään, ja heillä oli muistaakseni 5. lapsi tulossa, ja luonno kaikki oli mennyt edellisten lasten kohdalla oikein hyvin. Ja tietysti he uskoivat ja odottivat, niin kuin meidän pitääkin uskoa ja odottaa, että meille käy hyvin. Että me saamme olla terveitä, Jumala suojelee meitä ja varjelee meitä. Näinhän meidän tulee elää, se on se oikea asenne. Me emme varaudu onnettomuuksiin, vaan me varaudumme Jumalan siunauksiin meidän elämässämme. Ja silloin, jos jostain syystä vaikeuksia ja hankaluuksia sitten meidän elämään tuleekin, niin ne sitten käsitellään ja käydään yhdessä, mahdollisesti yhdessä seurakuntana, tai olisi hyvä, jos voisimme käydä yhdessä läpi sitten ne mahdolliset vaikeat asiat, mitä me tiedetään, että elämässä joskus kohtaa. Tämän pastorin elämässä ja tämän heidän vaimonsa elämässä niin tuli sellainen tilanne, että kun se synnyttämisen aika tuli, siinä tuli jotain siinä raskauden loppupuolella hankaluuksia, ne meni sitten jo sairaalaan, ja lopputulos oli sitten se, että oliko siellä sitten joku naparuanta kiertynyt lapsen kaulan ympärille, ja kuitenkin niin ne huomasi siellä, että hetkinen, että sydänäänet lapselta hävisi. Ja siinä oli jotain
Niin nyt mä muistan sen, no itse asiassa nämä yksityiskohdat ei nyt ole niin tärkeitä, mutta että istukka oli myöskin sitten siinä jotenkin niin kuin revennyt ja oli tullut niin kuin verenvuotoa ja tosiaankin lapsi ei enää saanut kohdussa happea ja siinä oli hetken aikaa sellainen tilanne lääkäreillä, että siinä saattaa molempien henki mennä. Ja kun he sitten hätätoimenpiteillä sitten sen lapsen sieltä, en tiedä, ilmeisesti keisarin leikkauksella sitten ottivat lapsen ulos. Ja tosiaankin, koska siellä oli se istukka revennyt, niin silloin nämä lääkintähenkilökunta, niin ne otti sen kuolleen lapsen, joka oli ollut ainakin jo 5 minuuttia siellä kohdussa ilman happea. Ja heidän huomionsa ihan ensi alkuun meni siihen tavallaan äidin hoitamiseen ja sitten ne kävi elvyttämään sitä lasta. Ja kun vähän niin kuin ihmeen kaupalla sitten se lapsi siinä, se sydän lähti toimimaan ja elintoiminnot lähti, siinäkin taisi olla vähän rukousta mukana. Mutta ne lääkärit sanoi, ne otti sitten välittömästi sen hoitoon sen lapsen ja sanoi, että tässä ei niin kuin, että kun lapsi on näin kauan ollut ilman happea, niin vaikka hän selviää, ensinnäkin hengissä säilymisen mahdollisuudet olivat erittäin pienet lääkäreiden mukaan, ja vaikka hän selviäisi siitä hengissä, niin vakava vamma jää käytännössä varmasti. Tämä oli niin kuin lääkäreiden diagnoosi. Ja nyt sitten lopputulos oli sitten se, kerrotaan nyt jo se, että 3 viikkoa se lapsi oli siellä sairaalassa. Ja kerrotaan jo heti sitten se, että 3 viikon jälkeen niin se lapsi lähti sieltä sairaalasta täysin terveenä. Et lääkäri, joka hänet viimeiseksi tutki, niin hän sanoi, että jos hän ei tietäisi ja näkisi näistä papereista, niin hän sanoisi, että tällä lapsella ei ole ollut mitään vikaa, ei mitään ongelmia. Mutta siellä oli sitten tosiaankin niin se, tämä isä oli siis siellä pastori, itse asiassa hänen iso isänsäkin oli pastori, oli poika ja isä samassa seurakunnassa pastoreina. Ja noin 3 vuotta ennen tätä tapahtumaa, Jumala oli hänelle puhunut, että käy lukemaan psalmien kirjaa. Ja hän kävi lukemaan, oliko se kuukaudessa 5 psalmia, että kuukaudessa läpi psalmien kirjaa. Ja hän teki sitä sen useamman vuoden ajan siinä. Ja hän kertoi sitten sitä omaa todistusta omalta näkökulmalta, hän oli mukana siellä synnytyksessä ja keskellä näitä tapahtumia. Niin hän sanoi, että silloin kun oli ne vaikeimmat ajat, niin hän ei kyennyt rukoilemaan oikeastaan mitään sellaisia niin kuin vapaita rukouksia. Ainoa mitä hän niin kuin kykeni rukoilemaan oli niitä Raamatun psalmien kirjan sanoja. Ja siinä hetkessä sitten, kun hän oli useamman vuoden useita kertoja lukenut kaikkia niitä psalmeja niin kuin läpi, ne lähti sieltä sisältä nousemaan. Ne toi lohdutusta, herätti uskoa hänelle. Ja se oli valtava todistus siitä, että mikä on niin kuin, siis, no Jumalan sanan voima, me kutsutaan Raamattua niin kuin Jumalan sanaksi ja sitähän se tavallaan on, mutta mä otan nyt sen vähän inhimillisemmän puolen. Siellä on ihmisten kirjoituksia, ketkä esimerkiksi psalmien kirjassa, Daavidin ja muiden, ketkä on inhimillisessä hädässä huutanut Jumalan puoleen. Ja sitten välillä ne iloitsee siellä Jumalan edessä, mutta ne on ihmisten, jotka on elänyt Jumalan yhteydessä, ketkä on niinku iloissa ja suruissa
niin kuin halunnut jakaa sen oman elämänsä Jumalan kanssa. Se on näiden ihmisten niin kuin kirjoitus. Ja mä haluan tuoda tämän puolen esille, että meidän tulee ymmärtää esimerkiksi David. Hän oli tavallinen ihminen, tietyllä tavalla samanlainen ihminen kuin sinä ja minä. Hän koki ne elämän kivut ja tuskat samalla tavalla ihmisenä kuin sinä ja minä. Ja sen takia mä uskon tietysti, että psalmien kirjaa juuri tämän takia ehkä on ihmisten helpompi myöskin niin kuin samaistua. Mutta haluan jakaa tämän ajatuksen, että muistakaa, että Pietari ja kaikki ne ihmiset, ne on kuitenkin, vaikka se niin kuin Pyhän Hengen inspiraatiossa he on kirjoittanut, niin kuin me tämän kaltaisissa seurakunnissa opetamme, niin ne on kuitenkin ihmisiä, ketkä on sen kirjoittanut. Ja silloin, kun se tavallaan, niin kuin, silloin se tarkoittaa sitä, että periaatteessa sä voisit kirjoittaa sen laulun tai runon. En tiedä, saatteko sen ajatuksen nyt ihan, mitä yritän tässä niin kuin viestittää. Että se ei ole, niin kuin, mä yritän sanoa sitä, että meidän ei pitäisi ajatella Raamattua jotenkin, että se on sellainen kauhean tuolla kaukana oleva niin kuin Jumalan sana ylhäältä alas. Vaan muistaa sen puolen, että se on niin kuin ihmiset, ketkä on sen siinä omassa, niin kuin sitä, niin kuin, siellä on paljon historian kirjoitusta ihmisistä, vaikka Abrahamista, joka vaelsi Jumalan kanssa ja kerrotaan, mitä tapahtuu. Joo, näin on. Ja sitten toinen niin kuin vielä tuosta asiaa, tuosta psalmista, niin suurin osa teistä tietää sen, että Kukkamaaria on säveltänyt aika moneen psalmiin sävelen. Ja se tarina on alkoi vuonna 2002. Me oltiin rukousillassa. Ja siellä oli yksi veli, joka oli vähän kovan elämän kohtalon käynyt. Hänellä oli uskovat vanhemmat, uskova isä. Ja hän siinä rukoustilanteessa, niin hän rukoili ulkoa psalmin 32. Psalmi 32 on se Daavidin tavallaan, niin kuin, eikö se niin ollut, rukous, sen kun tarkistetaan vielä. No, Daavidin mietivirsi sautuessa, jonka rikokset on anteeksi annetut, jonka synti on peitetty. Ja niin edelleen. Ilmeisesti siitä tilanteeseen liittyy, kun hän Batseban kanssa oli tehnyt, mitä oli tehnyt väärin, ja se synnin tunnustuspsalmi. Tämä mies siis sen psalmin 32 rukoili ulkoa. Ja sanon vielä sen verran, että hän oli ajautunut päihteisiin ja valitettavasti nyt, niin, no kyllä, niin kuin hän tuossa, oliko se nyt viime vuonna sitten, niin siirtyi tästä ajasta ikuisuuteen. Mutta mä haluan uskoa kuitenkin, että hän siirtyi Jumalan kanssa, että hän ei vaan selvinnyt näistä tämän ajan haasteita. Juteltiin siitä, että hän oli osas rukoilla sen Raamatun sanan ulkoa, ja sitten hän sanoi, että no, hän sai esikuvan siitä, että hänen isänsä oli saarnaaja ja hän oli kuuleman mukaan osas roomalaiskirjeen ulkoa. Ja nyt jos muistat tuon äskeisen todistuksen, että kuinka se Raamatun sana kantoi, niin kun se Raamatus on niin valtava tietyllä tavalla niin kuin se ajattomuus ja se voima, että mä todella suosittelen, että kannattaa kannattaa satsata siihen, että tutkii ja lukee ja mietiskelee Raamatun
Raamatun sanaa. No, mä tänään olin sitten kirjoittamassa psalmista 32, mistä Kukka oli tehnyt laulun. Ja pysähdyin taas kerran psalmien kohdalla. Se on tuolla jakeessa. Otan tuon jakeen 10. Jumalattomalla on monta vaivaa, mutta joka Herraan turvaa, häntä ympäröitsee armo. Joka Herraan turvaa, häntä ympäröitsee armo. Ja me ollaan tehty, meillä on sellainen työjako tuossa laulujen tekemisessä, että kun Kukka tavallaan säveltää ne laulut, niin mä sitten kirjoitan ne nuoteille ja kirjoitan ne sanat sitten. Ja on tullut niin kuin aina moneen kertaan sitten niitä kirjoiteltu. Ja mä olen niin kuin oikeastaan hämmästynyt vaikka psalmien kirjasta, kuinka usein siellä sanotaan, niin kuin, siellä ei edes suoranaisesti puhuta uskosta psalmien kirjassa, mutta jotka etsivät Herraa, ne saavat uuden voiman, jotka turvaavat Herraa, jotka niin kuin sanotaan, etsiä, turvata, ja silloin Jumala siunaa, Jumala pitää huolen. Eli siinä ei niin kuin ole niinkään kysymys. Siellä ei puhuta mitään sieltä, että niin kuin, no okei, siellä niin kuin, se on seurausta yleensä sitten se, että elää oikeamielisesti ja minä elän oikeamielisesti, mutta ei siinä, ei niin kuin ne psalmin kirjoittaja ei vetoa siihen, että nyt Jumala, koska minä olen tehnyt näin hyvin tai olen jättänyt pahaa tekemättä, niin sen takia sinä minut pelastat. Ei se tule sieltä sillä tavalla, kun luette niitä psalmeja. Vaan se tulee se, että hei, et Jumala, sinua minun sydämeni kaipaa. Vaikeuksissakin, niin mä haluan turvata sinun. Mä haluan turvata sinun apuusi. Minä en tiedä, mitä mä teen. Ja niin kuin tässäkin psalmissa 32, niin tämäkin on niin kuin, no, antaa mennä nyt kun menee. Eli tähän lähti siis näin, psalmi 32, autuassa, jonka rikokset on anteeksi annettu, jonka synti on peitetty. Autuassa ihminen, jolle Herra ei lue hänen pahoja tekojensa, jonka hengessä ei ole vilppiä. Kun minä siitä vaikeni, riutuivat minun luuni jokapäiväisestä valituksestani. Sillä yötä päivää oli sinun kätesi raskaana minun päälläni, minun nesteeni kuivui niin kuin kesän helteessä. Minä tunnustin sinulle syntini, enkä peittänyt pahoja tekojani. Minä sanoin, minä tunnustan Herralle rikokseni, ja sinä annoit anteeksi minun syntivelkani. Sen tähden rukoilkoot sinua kaikki hurskaat aikana, jona sinut löytää voidaan. Vaikka suuret vedet tulvisivat, eivät ne heihin ulotu. Sinä olet minun suojani, sinä varjelet minut hänästä, sinä ympäröitset minut pelastuksen riemulla. Minä opetan sinua ja osoitan, nyt niin kuin Jumala puhuu, minä opetan sinua ja osoitan sinulle tien, jota sinun tulee vaeltaa. Minä neuvon sinua, minun silmäni sinua vartioitsee. Jumala on hyvä Jumala. Hän haluaa opettaa sinua ja minua. Hän haluaa osoittaa meille sen tien, missä on elämän tie, missä on yltäkylläisyyden tie, missä on siunausten tie, missä on niinku ihmissuhteissa se rauhan ja sovun ja se hyvyyden tie. Jumala on hyvä. Hän haluaa joka päivä ohjata meidät oikealle tielle. Sitten psalminkirjoittaja jatkaa. Älkää olko niin kuin järjettömät orhit ja muulit, joita suitsilla ja ohjaksilla niiden valjailla suistetaan, muutoin ne eivät sinua lähesty. Älkää olko sellaisia ihmisiä, jotka pitää niin kuin kotoa hakee kokoukseen, että, niin kuin, että ei mä nyt haluaisi mennä, niin kuin, okay, siis tuli vähän vaikea sanoa tuossa, koska eihän tämä nyt kokoukseen tuleminen, eihän tämä nyt ole mikään hengellisyyden mittari, mutta että joka pitää, täältä pitää saarnapöntössä sanoa, että no lue nyt sitä Raamattua tai rukoile nyt sitä, niin voi meitä ihmisiä, että miksi me niin usein niin käytämme aikamme ja
huomiomme ja aina sitten kun tulee ongelma, niin aina kaikki inhimilliset konstit aina ensin, että miksi me ollaan monta kertaa vähän sellaisia, että Jumalankin melkein pitää niin kuin sanoa, että hei, mulla olisi tää sulle ratkaisu, että tule nyt, käänny nyt tänne päin, että pyydä, mulla on ratkaisu, älä tuskaile siellä yksin, että on mikään ongelma, käänny mun puoleen. Että älkää olko, kun järjettömät orhit ja muulit, joita suitsilla ohjaksilla ja niiden valjalla suistetaan, muuton ne eivät sinua lähestä. Sitten oli tämä, jumalattomalla on monta vaimaa, siis hän jumalaton, mä nyt leikin vähän tällä sanan jumalaton, siis ihminen, kenellä ei ole Jumalaa, joka ei tunne Jumalaa, niin hänellä on monta vaivaa, sanoo Raamatun sana. Sen takia, koska Jumala, hänellä ei ole Jumala hänen tukena ja turvana, hän ei tiedä, kuinka Jumalaan turvataan. Hän ei tiedä, kuinka rukoilla, hän ei tiedä, kuinka Jumalalta otetaan vastaa. Ja hän ei välttämättä ymmärrä sitä arvoa, mikä esimerkiksi Raamatun sanalla on. Hän ei tiedä rukouksen voimasta yhtään mitään. Voi niitä ihmisiä, kenellä ei ole Jumalaa. Jumalattomalla. Niin jumalaton on se, että hänellä ei ole Jumalaa, tai sitten hän halveksii jumalallisia asioita. Hänellä on monta vaivaa, mutta joka Herraan turvaa, häntä ympäröitsee armo. Kun me turvataan Jumalaa, niin tämä on vanhan liiton teksti, niin Jumalan armo, Jumalan mielisuosio, Jumalan hyvyys ympäröi meitä. Ja mikä on sitten se seuraus siitä? Iloitkaa Herrassa ja riemuitkaa te vanhurskaat ja veisatkaa ilovirsiä kaikki te oikeamieliset. Halleluja, halleluja, halleluja. Et se, niin kuin se Jumala suhteessa, niin niin. Mihin mä viime kädessä turvaan? Et kun mun tulee ihan se äärimmäinen hätä, niin autua se ihminen, joka turvaa Herraa. Autua se ihminen, joka turvaa Herraa. Halleluja. Halleluja, kiitos Jeesus. Mä otan tuosta, tässä kävi nyt vähän tälleen hauskasti, ei se mitään. No varmasti ihan pyhästä hengestä siinä, kun mä tuossa tänne tulin niin oli, ja istuin pitkään ja Hannukin sitten sanoi, että nyt jos jollain on joku sana, niin mä ajattelin, että nyt tuntuu niin, niin tyhjältä, että kyllähän mä voin tulla tänne jostain niin puhumaan, mutta en mä halua sitä tehdä. Kyllä täytyy niin pyhän hengen jotenkin. Niin kuin se herättää. Ja itse asiassa nyt hyvä, kun otin tämän esille. Jos jollakin, mä niin kuin tuossa penkissä istuin, mä ajattelin, että voi että kun olisi kiva kuulla. Mä niin kuin, että olisi kiva kuulla, että se sana tulisi jollekin muullekin kuin Annulle ja minulle. Ja mä voitaisiin Annun kanssa istua tuolla penkissä ja ihmiset rohkaistuisivat vaikka lyhyenkin Raamatun kohdan niin kuin jakamaan. Että mulla on ollut sydämellä tämä Raamatun kohta. Niin, niin jos jollakulla on tällainen niin sana Herralla. Mutta tiedätkö, kun Lea lauloi tuossa tuon viimeisen laulun. Mä ihan haluan vaan kertoa sen, että miten ainakin, miten mulla se toimii jotenkin se, miten mä ymmärrän niin kuin Jumalalta. Kun mä olin ajatellut, että no, kyllähän mä voin, tuosta kun mä oon ensimmäistä Pietarin kirjettä lukenut, niin kyllähän mä siitä voin puhua ja käydä sitä läpi. Ja totta kai se on aina niin kuin siunaukseksi. Mutta sitten sä otit sen Jeesuksen verestä sen laulun ja sitten mä tiesin, että ja mä otan täältä. Mä käyn lukea tuosta ensimmäinen Pietarin kirja 1:3.
Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka suuren laupeutensa mielisuosionsa mukaan on uudesti synnyttänyt meidät elävään toivoon Jeesuksen Kristuksen kuolleesta nousemisen kautta. Muuten huomatkaa Jeesuksen tässä, Jeesuksen Kristuksen kuolleesta nousemisen kautta, ei Jeesuksen ristinkuoleman kautta, vaan kuolleesta nousemisen kautta. Mihin? Turmeltumattomaan, saastumattomaan, katoamattomaan perinteen, joka on taivaissa säilytettynä teitä varten, jotka Jumalan voimasta uskon kautta varjellutte pelastukseen. Jumalan voimasta uskon ja luottamuksen kautta varjellumme pelastukseen, joka on valmis ilmoitettavaksi viimeisenä aikana. Sen verran vielä tuosta haluan nyt sanoa, tos, kun me on tässä nyt useampi kuukausi viihdytty tässä luvussa ja mä oon lukenut tuosta kreikasta. Ja mä en nyt ole ihan varma, että riittääkö mun kielitaito sanoa sen oikein, mutta kun siellä on toi presens. Se on niin kuin ilmaistu sillä tavalla, että kun tässä on niin kuin suomen kielellä ajatellaan, että Jumalan voimasta uskon kautta varjellutte pelastukseen, joka on valmis ilmoitettavaksi viimeisenä aikana. Mä ainakin helposti luen, että me varjellutaan johonkin pelastukseen, joka on joskus tuolla. Mutta kun mun mielestä siinä niin kuin kreikan kielen tekstissä niin kuin sanotaan, että, tai niin kuin sen voi ymmärtää niin, että me varjellumme siihen pelastukseen ikään kuin joka jo on ilmoitettu, tai jota tällä hetkellä ilmoitetaan, eli siis Pietarin aikana ilmoitetaan. Että siis se pelastus, jos mä niin kuin olen nyt ton kielellisesti ymmärtänyt niin kuin oikein, niin meillä on niin paljon enemmän niin kuin Jumalan pelastusta, mitä Jumala haluaisi antaa meille niin kuin rikkauksia tässä ja nyt. Ja mä en tiedä, niin kuin, mulla itselläni on ollut tällainen, tai ainakin kuullut monia saarnoja sille, että, ja kokenut sellaisen niin kuin ongelman, että Hannu sanoi hyvin, että en sano sen ongelman ensin. Se ongelma on mun mielestä se, että meillä on taipumus mennä elämässä sellaiseen asiaan, että täällä meidän pitää yrittää vähän niin kuin omin voimin pärjätä. Ja sitten joskus tulevaisuudessa, sitten kun Jeesus tulee takaisin, tai sitten kun me kuollaan, tai sitten kun, niin sitten kaikki asiat järjestyy. Minä olen sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ja Jumala sanoo, että minä olen. Ja nyt tuosta mä oon nyt tällaisista topillisista asioista niin kuin aika tarkka. Että mä en nyt lähde vielä väittämään, että mä ymmärsin ton asian oikein, mutta että mä jäin miettimään sitä, että onko se pelastuskin, mikä meillä on, siitä on, tai mä olen ihan varma, siitä on enemmän tarkoitettu meille jo tässä ja nyt omistettavaksi. No, jae 6. Sen tähden te riemuitsitte, vaikka te nyt, jos se on tarpeellista, vähän aikaa kärsittekin murhetta moninaisissa kiusauksissa. Että teidän uskonne kestäväisyys koetuksissa havattaisiin paljon kallisarvoisemmaksi kuin katoava kulta, joka kuitenkin tulessa koetellaan. Meidän uskonnemme kestäväisyys, se meidän, hei, ja toi sana usko, mä tykkään tästä sellainen kuin Complete Jewish Bible -käännöksestä, niin kuin se on tällaisen juutalaisen professorin tekemä käännös, Raamatun käännös, englannin kielelle erityisesti juutalaisia varten niin kuin tehty käännös. Ja kun meidän Raamatussa käytetään sanaa usko, niin hän käyttää siinä lähes poikkeuksetta sanaa luottamus. Ja tullaan taas siihen, että kehen minä turvaan, siihen mistä mä lähdin liikkeelle. Että se usko jää helposti meille abstraktiksi, usko jää helposti meille sille, että joo, kyllä mä uskon, että ne on faktat, on noin. Mutta sillä ei ole niinku välttämättä, se ei ole se, mihin mä niinku, nyt minä turvaan tähän.
saarnapönttöön, minä otan tästä kiinni ja luotan, että se kantaa ja pitää minut pystyssä. Ja se on niin kuin ihan vinkkinä Uuden testamentin, kun kokeilkaa laittaa sinne uskosanan paikalle luottamus, niin siihen tulee toinen sisältö, se minkä varaan sinä voit rakentaa. Voinko minä tämän varaan rakentaa elämäni? Uskallanko minä tehdä elämän ratkaisuja tämän Raamatun totuuden varassa? Vai onko se vain niin, että kyllä mä uskon, että se on totta, mutta sitten ei se mun käytännön, en mä sen mukaan kuitenkaan uskalla elää. No joo. Kato, tässä on sama juttu. Ja koituisi kiitokseksi, ylistykseksi, kunniksi Jeesuksen, Kristuksen ilmestyessä. Tämä antaa taas sen mielikuvan, mistä mä puhuin, että se on joskus tulevaisuudessa, kun Jeesus Kristus ilmestyy. Mutta siinä on se sama juttu. Siinä on, muistaakseni, participin presens, eli kestomuoto. Ja yleensä se on käännetty tuossa noin, että mä huomaan, että me ollaan kohta aika radikaali, että mä laitan kaikki Raamatun käännökset uusiksi. Mutta olisiko se, niin kuin se Jeesuksen Kristuksen ilmestyminen niin jotain sellaista, että se on sellaista jatkuvaa, mitä me voidaan kokea jatkuvaa, eikä meidän tarvitse odottaa sitä, että taas että se tapahtuu siellä jossain. Häntä te rakastatte, vaikka ette ole häntä nähneet, häneen te uskotte, häneen te luotatte, vaikka ette nyt häntä näe, ja riemuitsette sanottomalla ja kirkastuneella ilolla. Sillä te saavutatte uskon päämäärän, sielujen pelastuksen. Sitten siinä puhutaan, mä pikkasen pomppaan tuosta, voitte lukea siellä kotona, kuinka profeetatkin on etsinyt sitä pelastusta. Ja se on nyt Pyhässä Hengessä julistettu. Ja jae 13. Vyöttäkää sen tähden mielenne kupeet ja olkaa raittit ja pankaa täysi toivonne siihen armoon, joka teille tarjotaan Jeesuksen Kristuksen ilmestymisessä, taas kerran ilmestymisessä. Ja taas sama juttu, ihan sama juttu. Voisiko olla niin, että Pietari haluaakin tässä sanoa, että pankaa päivittäin, että Jeesus haluaa ilmestyä meille päivittäin, ja pankaa joka päivä täysi toivonne siihen armoon. Ja vaikka se mun kreikan kielen käännös tuosta nyt ei menisi ihan kohdalleen, niin mä uskon, että tämä totuus kuitenkin pitää paikkansa. Että meillä niin kuin, että se Jeesuksen Kristuksen niin kuin ilmestyminen tai ilmoittaminen, niin Pyhä Henki haluaa tehdä meille kaiken aikaa sitä Kristuksen ilmestymistä, ilmoittamista, niitä Uuden liiton salaisuuksien mukaan. Niin kuin kuulijaisten lasten tulee, älkää mukautuko niiden himojen mukaan, joissa te ennen tietämättömyytenne aikana elitte, vaan sen pyhän mukaan, joka on teidät kutsunut. Tulkaa tekin kaikessa vaelluksena pyhiksi, sillä kirjoitettu on, olkaa pyhät, sillä minä olen pyhä. Sillä jos te isänänne huudatte avuksi häntä, joka henkilöön katsomatta tuomitsee kunkin hänen tekijänsä mukaan, niin vaeltakaa pelossa tämän muukalaisuutenne aika. Miksi? Tietäen, ette te ole millään katoavaisella, ette hopealla, ette kullalla lunastetut turhasta isiltä peritystä vaelluksestanne. Meidät on lunastettu jollakin kallisarvoisemmalla kuin kulta. Ja tämä on nyt se Lean laulun jae sitten tämä seuraava, 19, 1 Pietari 1.19. Vaan Kristuksen kalliilla verellä niin kuin virheettömän ja tahrattoman karitsan. Meidät on siis lunastettu isiltä peritystä elämän tavasta, jotta me voisimme elää uutta elämää Jumalan yhteydessä. Niin älkää sen takia enää, tämä on sellainen kehottava teksti mun mielestä, että älkää enää eläkö niin kuin ennen elitte. Älkää eläkö niin kuin ne jumalattomat ihmiset elää, jotka ei voi turvata mihinkään muuhun kuin inhimilliseen viisauteen. Jos lääkäri, niin kuin mä kerroin tuon todistuksen, ne lääkärit, ne on lukenut lääkäriksi, ne on tutkinut tapahtumia, miten asiat on mennyt, ja näin monta prosenttia tapauksista on mennyt hyvin, ja näin monta prosenttia on mennyt asiat huonosti. Siellä on joukossa Jumalan ihmeitä, tai sitten siellä ei ole joukossa Jumalan ihmeitä.
Mutta he tutkii sitä, mikä on inhimillisesti totta. Mutta kun, mutta kun se Jumala, niin jää. Eli meidät on lunastettu Kristuksen kallilla vielä niin kuin virheettömän ja tahdattoman karitsan. Hänen, joka tosin on edeltä tiedetty jo ennen maailman perustamista, mutta vasta viimeisenä aikoina on ilmoitettu teitä varten. Ja taas kerran viimeiset ajat oikeastaan alkoi jo silloin Jeesuksen aikana, eli itse asiassa Jeesus on jo ilmoitettu. Jotka hänen kauttansa uskotte Jumalaan, joka herätti hänet kuolleista ja antoi hänelle kirkkauden, niin että teidän uskonne on myös toivo Jumalaan. Puhdistakaa sielunne totuuden kuuliaisuudessa vilpittömään veljen rakkauteen, rakastakaa toisianne hartaasta puhtaasta sydämestä. Te, jotka olette uudesti syntyneet, ette katoavasta, vaan katoamattomasta siemenestä Jumalan elävän ja pysyvän sanan kaikki. Sillä kaikki liha on kuin ruoho, kaikki sen kauneus kuin ruohon kukkanen. Ruoho kuivuu, kukkanen varisee, mutta Herran sana pysyy iankaikkisesti. Ja tämä on se sana, joka on teille ilosanomana julistettu. Halleluja. Isä, mä kiitän vaan siitä, että sä olet lunastanut meidät kaikella tavalla niin kuin sellaisesta inhimillisestä elämästä, niin että me voidaan elää uskoen ja luottaen, Jumala, sinuun. Sinun armossa me voimme elää. Me voimme elää vailla syyllisyyttä. Me voimme elää vailla niin kuin sellaista kipua ja kärsimystä. Me voimme vastaanottaa taivaan rikkauksia jo tänään, tässä ja nyt. Auta meitä tarttumaan niihin, niin kuin, niihin taivaan rikkauksiin, mitä sä olet meille jo valmistanut ja avannut. Meidän nautittavaksi me jo tässä elävien maassa, Jeesuksen nimessä, aamen. Baba tungojea sababu ametua ndani ya maa tukutane sisi sote tuko juu nyumbani kwa Baba tukutane sisi sote tuko juu nyumbani kwa Baba kutolea mokote shukrani kwa sababu alitufidia tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba Baba wetu mpendwa na mwema, kwake kuna furaha ya tele. Twamsifu kwa kuwa neema, yatutosha kabisa milele. Tukutane sisi sote, uko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane sisi sote, uko juu nyumbani mwa Baba. Kiitos Jeesus, halleluja. Siitä on ollut niin kaunis puku, kattokaa kuinka kaunis puku hänellä on. Miten tää lakkikin laitetaan? Sitten mä ihailin tätä kirjaa, kato kun näetkö kuinka paljon tätä on laulettu? Ja paljon ja sivuja on jo kadonnut täältä, että on hyvin käytetty. Ja huom, tämä on tullut sieltä heidän omasta kotimaasta tänne asti. Tämä on heidän yksi työkalu. Ajattele kuinka vähän he ovat voineet ottaa mukaan. Kongostahan te olitte.
Kongosta mukaan niin asioita tänne, kun lähtee Suomeen. En tiedä, kuinka pitkä matka teillä oli tänne tulla ja mitkä kautta mitä kaikkea tapahtui, mutta tämä oli yksi työkalu, minkä otitte mukaan. Ja kyllä. Eli kun sinä lähdet matkalle, niin ota työkalut mukaan. Ota laulukirja mukaan, ota Raamattu mukaan, ota muistiinpanon välineet mukaan. Ota mukaan sitä, mikä on ollut sinulle aina tärkeä. Tässä sitten, kun näet, on niin kauniita nämä teidän laulut vielä. Kiitos Jumalalle. Joo, tuossa joo, ja on täällä ja... Niin? Bible Swayli. Tämä kirja. Joo. Joo, Swayli mukaan. Se oli myös mukana? Joo. Aamen, joo. Kiitos. Onko nyt näin, että onko tämä poika syntynyt täällä Suomessa? Hän oli pieni, kun te tulitte. Hän tuli yksi vuosi ja kolme. Hän oli silloin? Aivan. No niin, kiitos. Me olemme tosi kiitolliset ja onnelliset, että saamme teidät pitää täällä. Suurenmoista. Tämä on aivan ihmeellistä. Ajatelkaa, kiitos Herralle. Ja meillä on täällä swahilin kieli edustettuna joka kerta. Ja Kongo on edustettuna ja monta muuta asiaa on edustettu. Ja he tuovat oman näkemyksensä ja omat ajatuksensa ja tämä on hienoa ja koko perhe, huomaa, täällä on koko perhe mukana. Aamen. Olkaa siunattuja. Jees, kiitos Herralle. Tämä on ollut niin tosi tuo sana, mikä tuli, niin mä nautin oikein siitä, mitä se toi tullessansa ja kuinka se elää, niin kuin pitää elää meissä se sana, ettei se jää vaan pelkiksi hyviksi kirjoituksiksi tuonne ilmaan jonkun olemaan, että tämä on niin kuin mulle tällaista, niin kuin mulle sopivaa leipää just, että se niin kuin jokainen käsittelisi henkilökohtaisesti Jumalan sanan itselle niin, että se rakentaa, se kasvattaa. Ja että ne, niin kuin Jorma täällä sanoi, että ne on ihmisen elämästä kirjoitettuja asioita, jotka ovat painettu Jumalan sanaan, josta meidän tulee omaksua ja oppia. He ovat tehneet siellä virheitä, he ovat onnistuneet siellä. Mieti, jos tämä Raamattu olisi vain kirja, missä ei ole yhtäkään epäonnistunutta asiaa. Niin kuin mä olen joskus kertonut siitä miehestä, joka teki kirjan ja näki paljon vaivaa. Se oli vuosien työn tulosta hänen kirjansa teko. Käsikirjoitus oli suurin piirtein täysin oikeassa, oli valmis se käsikirjoitus ja kuinka hän oli niin iloinen ja onnellinen, että se on viimein ohi, että nyt tämä kirja on valmis, ei muuta kuin etsimään vaan paikkaa, missä se pistetään kansiin sitten. Ja hän vei sen sitten eräälle tällaiselle kristilliselle kirjayhtymälle, joka kirjoja tekee ja siellä sitten tämä toimittaja, joka niitä käsittelee näitä asioita ja tutkii, että onko se heille sopiva ja onko tämä nyt sellainen kirja, että tämä voisi julkaista julkisuuteen ja tehdä kaikki ne asiat sitten sille, mitä sille tehdään. Tämä ei ollut Suomessa tapahtunut, mä luin tämän erästä kirjasta, tai hänen kirjasta. No sitten käsikirjoitus jäi sinne sitten ja mies meni kotiin odottamaan vastausta sitten, että onko se hyväksi, onko se nyt niin hyvä kirja sitten, että se kannattaa viedä eteenpäin, niin tuli puhelu sitten hänelle ja sanoi, että kuule, että ei me voi tätä näin julkaista. Me ymmärrämme, kertoo sun niin kuin elämästä ja asioista ja kaikkea, mutta me ei voi tällaisena tätä julkaista. Ja se oli niin pettynyt sitten siinä ja tuskaili Jumalan kielestä. Mä oon niin kauan tätä kirjaa tehnyt että mitä mä nyt sitten teen. Ja hän sitten päätti mennä takaisin sinne kristilliseen kirjayhtymään joku ja meni sinne sitten hakemaan tavallaan pois sitä sitten sieltä ja keskustelemaan, että mitä mä voisin niin kuin tehdä tämän käsikirjoituksen kanssa. Niin hän sanoi sitten, että se oli muuten tosi hyvä, mutta siinä ei ollut yhtään niin kuin tällaista epäonnistumisen kohtaa. Siinä sun elämässä olisi vain niin kuin ne hyvät puolet, että sä et tuonut missään vaiheessa niistä sun epäonnistumisista. Miten sä saavutit, niin mitä kaikkea se niin kuin tuskaakin toi tullessansa. Ja mene nyt kotiisi ja kirjoita uudestaan tämä ja tuo ne tänne esille myös. Ja niinhän se kirja sitten muuttui aivan toiseksi. Ja
Niin se sitten julkaisti ja se oli menestys, se kirja Amerikassa tapahtunut. Se oli menestyskirja ja tämä oli sen tähden, koska tämä oli ikääntyvän pastorin elämästä, kun hän on lähetystyössä ollut kotimaassa, seurakuntatyössä. Mutta kun hän halusi, että kaikki vain näyttäisi hyvältä, että hänen elämänsä on ollut vain pelkkää hyvää. Ja totta kai se hyvä on myös sitä, kun on epäonni. Se pitää myös nähdä hyvänä. Kun kohtaa tämän ongelman elämässä. Jobihan meillä on paras esimerkki näistä ongelmista, mutta Jobin kirja on mulla tässä edessäkin, niin että miten niin kuin Jumala vie meitä tällä voittosaatolla eteenpäin niin, että me joudumme kohtaamaan vastoinkäymisiä ja millä tavalla me ne voitetaan. Nyt kun jonkun elämän tarina, jonkun pastorin, arvon pastorin elämän tarina tulee, niin sitä saa pian väärän käsityksen, että se on vain yhtä linnun laulua koko uskon elämä. Nyt sitten se, joka lukee, sanoo, että hyvänä, en mä pysty tätä lukemaan, että kun mun elämä ei ole ollenkaan, mä koen aivan eri lailla näitä asioita. Niin sen jälkeen, kato, kun tulee vastauksia, niin kuin täällä puhuttiin Jorman saarnan kautta, että Jumalan sana on vastauksia meidän elämään. Heidän elämänsä oli meille hyvinä päivinä, Daavidissa tuli hyvinä päivinä meille neuvoja ja ohjeita, miten ylistetään, miten karkeloidaan, miten palvotaan Jumalaa. Mutta sitten Daavidi toi myös näiden kärsimysten ja taistelujen kautta, miten hän niin voitti ne ja kuinka hän aina nousi niistä. Ja sen takia se lohduttaa meitä, kun se on lohdutuksen kirja oikein, että se lohduttaa meitä aina uudelleen ja uudelleen nousemaan. Eli eilinen on poissa, se oli ihan sama mitä eilen oli, olkoon niin kovat taistelut, mitä tahansa, mutta mitä on nyt, koska Jumala haluaa, että me kohtaamme hänet nyt tasolla, mitä nyt on meidän elämämme. Me ei saa sitä eilistä takaisin ja ne virheet, mitä kaikki on tapahtunut, mutta se, että jos haluaa, että sinun kirjasi, sinun elämästäsi, haluat opettaa lapsille, seurakuntalaisille, siskolle ja veljille, niin silloin sinä voit ottaa sieltä opetukseksi, miten minä selvisin tästä kriisistä, miten minä selvisin tällaisesta kiusallisesta tilanteesta, kun seurakunnassa oli tällainen kriisi, tai sitten oli sisko ja veljen kohdalla, tai sitten joku tällainen hyökkäys tai ulkopuolinen ongelma, itsestä riippumaton ongelma tuli elämään tai avioliitossa niin rakennut ja selvitetty näitä sotkuja ja monia muita asioita, kun nämä on painettu sillä mielellä sen kirjaan niin, että ne opettaa seuraavaa. Se ei tarkoita sitä, että me elämme niissä vanhoissa huonoissa asioissa, vaan se, että kun Raamatussa tuodaan nämä huonot asiat, se on meille kasvatukseksi ja ohjeeksi ja neuvoksi. Niin kuin isä lastansa opettaa ja neuvoo. Kiitos Jumalalle. Halleluja, halleluja, halleluja. Kaikki tietää Jobin ja Jobin postin. Siitä ei turha mainostaa. Mutta kun Jobin posti, Jobi on saanut siitä vähän huonon maineen, että se tietää vaan huonoa. Kun Jobin posti tulee laatikkoon postia, että siellä on vain ikäviä uutisia. Siitähän se sana tietysti tulee. Monia vanhoja sanontoja, mitkä on niin kuin minäkin tiennyt aikoinaan, en uskoon tulla, puhuttiin Jobin postista, vaikka mä en tiennyt sellaista ihmistä olemassa olossakaan. Mä en tiedä, mitä se tarkoitti silloin. Vähän niin kuin tämä meidän veljemme tässä, niin Vesku, Jumala sanoi sille, että lue kolossalaiskirjaa ja siellä hotellissa, kun ryypiskeli, luo kolossalaiskirja, se ei tiennyt, mikä se onkaan koko kolossalaiskirja. Ja hänen piti ensin selvittää, mikä kirja on kysymyksen, mistä on kysymys, mitä mun pitää lukea. Meni onneksi kirjastosta selvittämään sitä sitten. Oliko se sitten kirjastohoitaja, joka sulle sanoi, mikä se on se kolossalaiskirja vai? Niin. Justiin, näin. Minäkin nuorena kuulin vaan aina, että tuli Jobin postia, kun tuli laskuja laatikkoon. No nyt tämän vuosien mittaan, 10 vuoden aikana on tullut jonkun verran Jobi tutuksi, mutta siellähän on oli muitakin kavereita aina koolla sen Jobin kanssa. Jobihan ei ollut ollenkaan yksin, että hänellä oli 3 mahtavaa neuvonantajaa, vai oliko te peräti 4, muistaakseni 3 hän niitä taisi olla, jotka yritti kaikin keinoin opettaa sitä
metsään suoraan sanoen. Ja Jobihan oli helisemässä ongelmissa tämän asian kanssa, näiden kolmen miehen kanssa, jotka painosti sitä. Ja se kuvaa vähän niin kuin meidän elämää, että meitäkin yrittää opettaa ja neuvoa kolme asiaa, tai neljä tai viisikin asiaa, jotka yrittää opettaa meille väärin. Eli tavallaan syyttäjä on tämä vahva persoona, joka yrittää meitä opettaa aina väärin. Uskonnollisuus on yksi, joka yrittää meitä opettaa aina väärin. Ja saatana on syyttäjä, se yrittää syyttää meitä, että olemme niin kauheita ihmisiä, ja se yrittää tällä tavalla niin kuin opettaa meitä heikoksi ja huonoksi ja Jumalan kuvan vääristymäksi, että Jumalan kuva olisi meille tosi vääristynyt ja oppisimme aivan väärällä tavalla niin, että me luopuisimme koko taipaleesta. Nämä on niitä asioita, mitkä tänä päivänä on näiden, kun Jobilla oli nämä kaverit siinä, niin nämä on myös meitä yrittää tällä tavalla kiusata. Mutta sittenhän siinä kävi näin lopulta, että kun mennään Jobin kirjaa tuonne lukuun 36-37 ja sinne loppupuolelle, kun mennään, niin kyllä sinne astuu eräs neljäskin ihminen kuvioihin. En tiedä, jotkut on sanonut sitä jopa enkeliksikin, mutta uskon, että hän oli ihan Jumalan voideltu. Nuori mies, kuka muistaa, mikä hänen nimi oli? Elihu. Elihu oli hänen nimensä. Jumala kutsui Elihun puuttumaan siihen heidän riitoihinsa, heidän erimielisyyksinsä. Ja Elihu tuli puolustamaan Jobia ja puhumaan Jobille suoria sanoja, että miten, koska Jobillakin oli Jumalan tuntemus, oli hyvin heikko loppukädessä, vaikka hänestä sanottiin, että oli hyvin vanhuskas, mutta hän oli kuitenkin huonosti Jumalaa tunteva. Ja ei hän tuntenut saatanaakaan, kun se tuli. Ei hän niistä mitään tiennyt, niistä asioista, ennen kuin hän alkoi Jumalan koulu hänen elämässä käymään. Niin tässä Elihu tuli sitten oikeaan aikaan siihen. Ja Elihu vissiin, mitä se tarkoittaa, oliko se Jumala meidän kanssamme vai Jumala kanssamme. Muista ihan tarkasti, mitä se Elihun nimenä tarkoitti. Mä muuten johonkin sen kirjoittanutkin. Jos joku tietää sen, niin sanokot. Niin Jumala tuli läsnäolollaan siihen ja kertomaan Jobille myös nämä asiat niin, että Jobi ei luule, koska Jobikin Jumalan kanssa kävi niin kuin keskustelua ja hän halusi olla hyvin mahtava myös ja vahva ja hyvin viisas. Ja Elihu laitettiin sitten nöyryttämään Jobia näiden asioiden kanssa, että mikä on ihmisen osa ja kuka on itse Jumala. Ja lopputuloshan oli lopulta tosi hyvä, että Jobihan siitä sitten toipui kaikista sairauksista ja sai enemmän vaimoja ja lapsia ja omaisuutta, kaikkia tuli yltä kyllin. Siihen aikaan oli tämä tällainen Jumalan mieli näissä vanhuskaidilla, että tänä päivänä se on kaikki toisin siinä asiassa, mutta silloin Jobi sai kokea täydellisen muutoksen ja uudistumisen. Ja kuinka Jobikin pystyi unohtamaan, jättämään kaikki se, että se on iso prosessi, tosi iso, kun kaikki työmiehet meni, pellot meni, tavarat meni, omaisuus meni, omaisia meni, kaikki meni. Ja itse tuli lähes koiran asemaa, että sieltä lähti sitten uudestaan nousemaan ihmisten ilmoille. Kyllä tämä niin kuin kuvaa sitä ihmisen eloa myös kovasti, että kuinka ihminen on ennen uskoon tuloa myös hyvin, hyvin niin kuin tuntee itsensä, että mä oon surkia, mä oon kurja, mä olen kuin koira, mua haukutaan ja minua syrjitään ja mä olen ahdistunut, mä olen masentunut ja pitää syödä sitä lääkettä ja tuota lääkettä ja tämä ja tuo ja sitten toiset ottaa viinaa, toiset rauhoittavia ja sitten toiset suuntaa sen toisella tavalla, tulee kaikenlaisia väkivaltaisia kohtauksia, että ihminen niin kuin reagoi sitten niihin taisteluihin eri lailla, ja kyllä se ihminen kokee siinä tosi huonoutta. Jumalan tahtohan onkin, ja Jumalan suunnitelma on meidän tehdä niin kuin syntisiksi alun perinkin. Näinhän se on mennyt. Mutta sitten kun mennään eteenpäin, niin
Mä otan tästä, mitä Elihu halusi sitten. Eli me voimme kuvata meidän elämässä, että Elihu oli nyt Jumala meidän kanssamme, eli Pyhä Henki on nyt tullut. Pyhä Henki on nyt meidän rinnalla tässä, joka haluaa suoristaa meidän ajatuksia. Niin kuin meilläkin on välillä on niin ajatukset, ei ole, me ei tiedä tarkasti, miten tämä sana on ja mitä meidän pitää toimia, niin Pyhä Henki on annettu nyt sitten meidän rinnalle. Tähän, että hän Pyhä Henki ohjaa meidät Jumalan mielenmukaiseen ohjaukseen. Se on Pyhän Hengen tarkoitus. Jos mä löydän vielä jostain, minkä mä sen kirjoitin ylös sen hetkinen. Onko se tässä vai eikö se ole? Taisi se muuten olla, siis sen tuohon. Joo. Elihu tarkoittaa hebrean kielellä, hän on Jumalani. Elihulla oli tällainen nimi. Hän on Jumalani. Ja hän oli Jumalan mies, Jumalan, se oli nuori mies. Se ei ollut mikään vanha pastori ja kaiken kokenut ja nähnyt pastori, vaan siellä sanotaan, että hän oli hyvin nuori mies, joka antoi opetusta sitten Jobille ja näille kaikille kolme suoristi ne asiat. Ja se puri Jobiin sitten loppukädessä. Se oli se ratkaisu. Täällä luvussa 37. Mä iloitsen tästä sanan kohdasta alusta. Niin siitä vapisee sydämeni ja hypähtää paikoiltansa. Huomatkaa, kuinka vahva on Jumalan ilmestyminen meidän elämäämme, kun se tulee oikein, Jumala koskettaa meitä, niin sydän oikein hypähtää. Niin kun äiti tietää, kun vauva siellä kohdussa on, ja kun se kääntyy, niin se siihen tilaan, kun se tulee ulos, niin se on ihmeellinen hetki, kuinka Jumala senkin on niin ihmeellisesti luonut tällaisen fysiikan, että kaikki menee oikealla ajalla. Kuule, ei kehitysteoria ei tähän pysty. Jumalan suuriin tekoihin, halleluja, ihmeellinen on hän. Niin siitä vapisee sydämeni ja hypähtää paikoiltansa. Minä itse olen kokenut tämän, kuinka sydän oikein riemastuu ja hypähtää. Se oikein iloitsee ja riemuitsee. Edelleen saa kokea niitä valtavia hetkiä, kun Pyhän Hengen kanssa on tekemisissä. Kun hän ihmeellisesti, niin kuin tänäänkin sain tänään täällä soidussa päivällä jo kokea. Yksi veli soitti, tai voi sanoa, että hän ei ole uudesti syntynyt, mutta nyt mä rukoilin kyllä hänen puolesta, että hän soitti itse ja haluaa keskustella, ja se keskustelu päättyi siihen, että hän halusi, että mä rukoilen hänen puolestansa. Niin mä koin valtavaa iloa, mulla oli niin suuri ilo, mulla oikein sydän, niin kuin voi sanoa, että hypähti. Kun sain laskea kädet hänen yllensä ja vapauttaa ne kiroukset, mistä hän ei ymmärtänyt, mitä ihminen voi kantaa elämässään, ihan koko elämänsä loppuun asti tietämättään, mikä häntä vaivaa, miksi hänen vaivansa on tällaiset, miksi hän käyttäytyy näin, miksi hän on tällaisia sairauksia. Eli Jumala alkoi puhumaan siitä myös, että tällaiset niin kuin kiroukset, mitkä suvussa on vaikuttanut, ne rasittaa sukupolvesta toiseen. Mutta sitten sain myös tuoda sen hänelle, että niin on siunaukset samalla tavalla seuraa meitä, että ei ne siunaukset jää kakkoseksi, vaan on periaatteessa ykkösiä. Vaan hänelläkin oli suvussa sitten, kun mä koin, että kun hän alkoi kertomaan asioita, muutaman sanan kautta mä kysyin häneltä, miten sinä olet nuorena lapsena nuoruudessa, niin miten, oletko jollakin tavalla kohdannut Jeesuksen? Sanoi, että hänen pappa oli pappi. Ja siihen aikaan on ollut elävä pappi. Ja sitten hän sanoi, että hänelle ei kukaan koskaan opettanut eikä neuvonut, mutta hän aina itse sanoi, että kiitos Jeesus, oot mun kanssa tässä. Se sanoi, että ei hänelle kukaan sitä opettanut, mutta aina hän pyysi, että Jeesus on tässä. Kehotta, se oli hänen niin kuin henkilökohtainen suhde lapsena Jeesukseen. Vau! Sitten tuli tietysti nämä elämän kuviot. Ja se oli sitten eri juttu, miten se sitten nuoruus ja ikä tuli tollessaan, että mitä sitten tapahtui. Ja sitten alkoi rasittamaan määrätynlaiset asiat. No sitten käytiin läpi, että
kun hän oli niin herkkä ja taiteellinen ja tällainen, että hänen ajatuksensa on tosi kauniit. Sillä oli mahtavat ajatukset ja hän otti huomioon asioita, mitä minä en koskaan ajatellutkaan. Hän opetti minua jopa puhumaankin. Ja hän oli maailmaa kiertänyt mies. Ja hän neuvoi minua, hän antoi hyviä ajatuksia ja vinkkiä mulle. Mä tosi kiitollinen, mä sanoin, että mä arvostan valtavasti, mitä sä toit. Että nämä on sellaisia sanoja asioita, mitä sä toit, että mä haluan nimenomaan rikkautta, sellaisia rikkauksia, mitkä on tullut elämän arvokokemuksen kautta, mitkä ovat hyödyllisiä. Se ei tarkoita aina, että mitä vanhempi mies, sitä viisaampi voi muuttaa tyhmemmäksi, mutta se, että siinä oli tällaista rikkautta, mitä hän oli maailmalta oppinut, ja hän oli paljon ihmistuntemusta. Ja se oli tällainen taiteilija luonne, kuinka hänellä, mä kävin hänen kotona, niin siellä oli valtavasti kaikkia tauluja, ja sitten mä katson, luin sitä siitä seiniltä häntä, niin tosi upea kaveri, mutta kärsinyt paljon. Ja hän itse halusi, rukoile minun puolestani. Ja nämä on nyt just niitä asioita, missä voi sydän sinullekin hypähtää, kun menet lähimmäisen luo ja rukoilet sen puolesta. Kiitos Jumalalle. Saat olla avuksi hänelle. Kuulkaa hänen äänensä pauhinaa ja kohinaa, joka käy hänen suustansa. Jumalahan puhuu taivaasta, taivaallista kieltä. Ja meidän pitää ottaa Jumalan sana. Se tarkoittaa nimenomaan, minulle Jumalan ääni tarkoittaa, että se menee kaikkien muiden äänien ylitse. Se ei ole ihmisen ääni, vaan kun Jumala puhuu, niin se on ihan sama, mitä ihmiset silloin sanoo. Sitä ei voi kukaan estää. Jumalan puhe ei ole vaan sitä, että yksistään, että hän puhuu sinulle, sä kuulet korvassa yöllä, niin kuin mä oon paljon kokenut yöllä Jumalan ääntä, niin se ei ole vaan se ääni, mikä puhuu hiljaa Jumala sun korvaas. Jumala puhuu, Jobin kirja 33 täällä sanotaan, että Jumala puhuu tavalla ja toisella. Yöllisessä unessa me emme vaan huomaa sitä. Niin Jumala puhuu yöllä henkilökohtaisella tasolla sinulle ja minulle. Sitten Jumala puhuu yleisesti tällaisessa tilassa. Sitten Jumala puhuu paikkakunnan tasolla. Sitten Jumala puhuu maankunnan tasolla, koko maan tasolla. Sitten Jumala puhuu koko maailman tasolla. Jumalan ääni on maailmassa, maailman tasolla erilainen kuin maan kohdalla, kuin yksityisessä elämässä. Tämä kuvaa mulle Jumalan ääntä. Ja kun tämä mies nimenomaan vielä kysyy multa tästä äänestä, Jumalan äänestä, miten sinä koet sitten sen Jumalan äänen, minkälainen se Jumalan ääni oli, niin se sytytti minua se Jumalan ääni, kuinka se alkoi elämään ja palamaan minussa se Jumalan ääni. Jumala itse alkoi rakentamaan sitä, millä tavalla hän puhuu, miten hän vaikuttaa. Jos Jumalan ääni ei ole maailmassa ensimmäisellä siellä, tämä maailma olisi jo aikaa paketoitu pakettiin ja se olisi ollut loppu. Sillä Jumalan ääni, kun tulee taivaasta suuremmalla kohinalla, se voi esimerkiksi ottaa, kun Raamattu sanoo, että viimeisinä aikoina tulee aika ikäviä asioita maailmassa. Niin ne on niitä isoja Jumalan ääniä, kun Jumala saarnaa taivaasta. Voimalla tulee saarna sieltä ja me saarnamme täällä, hän saarnaa ylhäältä ja me yhdessä saarnamme hänen kanssansa. Ja tämä on se jotakin. Kiitos Jumalalle tästä. Kuulkaa hänen äänsensä pauhinaa ja kohinaa, joka käy hänen suustansa. Hän laskee sen kaikumaan kaiken taivaan alla, halleluja, lähettää leimauksensa maan ääriin asti. Voiko se kuvitella, kuinka mahtavaa sanaa Elihu puhuu täällä Jumalasta? Hän kertoo Jobille todellisesta Jumalan luonteesta ja voimasta. Hän halusi Jobin viedä Jumalan voiman dynamiitin alle. Hän oli menettänyt kaiken ja nyt alkoi uudelleen rakentaminen. Mutta Job yritti rakentaa itse omilla voimilla. Mutta nyt tuli Elihu paikalle, Jumala tuli paikalle, tuli pyhä henki, niin kuin on tullut sinun elämään, minun elämään. Hän alkaa meitä rakentamaan. Halleluja. Kiitos Herralle. Sen kinterelle ärjyy ääni, hän korottaa väkevän äänensä jylinän, eikä hän säästä salamoitaan äänensä raikuessa. Halleluja, halleluja. Ihmeellisesti Jumala korottaa äänensä jylinän. Hän tekee suuria tekoja, joita
emme käsittää taida, joita emme käsittää taida. Aivan takuulla me emme voi käsittää niitä Jumalan asioita, mitä hän tekee. Vasta perästä päin me tajuamme, mikä oli Jumalan tarkoitus, mitä siinä maassa tapahtui, mitä siellä tapahtui, miksi juuri näin. Eli Jumala haluaa nimenomaan meitä vähän niin kuin herätellä näissä. Halleluja, kiitos Jeesus, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Täällä 33 sanotaan vielä Jobista, mutta kuulen nyt Job. Minun puhettani, ja ota korvisi kaikki minun sanani. Tämä on edelleen Elihun opetusta hänelle. Katso, minä olen avannut suuni ja kieleni ja puhun suulakeni alla. Vilpittömästä sydämestä lähtevät sanani, mitä tietävät, sen huuleni suoraan sanovat. Jumalan henki, Elihu sanoi itsestä, Jumalan henki on minut luonut. Kaikkivaltian henkäys elävöittää minut. Mä haluan tähän vaan pysähtyä, ei sen enempänä kuin nyt kun rukoillaan. Eli Jumalan henki, sä olet uudesti syntynyt pyhästä hengestä, niin kuin me olemme syntynyt pyhästä hengestä. Me olemme tulleet uskoon, me olemme syntyneet Jumalan lapsiksi pyhästä hengestä. Jumalan henki on meidät luonut. Jumalahan on luonut meidät tietysti tämän fyysisen olemuksen, mutta nyt kun tässä Elihu puhui siitä, mitä Jumalan henki sai hänessä aikaiseksi. Hän koki, että hän on luotu hengessä. Ja kaikkivaltia henkäys tämän jälkeen meitäkin elävöittää kaikkivaltian henkäys. Nyt kun olemme uskoon tulleet, Jumala haluaa meidät kaikki uudestaan elävöittää. Halleluja. Ja siihen tarvitaan sinut, tarvitaan siihen. Jumala on valmiina. Hän haluaa elävöittää meidät kaikki. Hän haluaa, että sinun lähimmäisesi pelastuvat. Hän haluaa, että sinun sukulaiset tulevat uskoon. Hän haluaa, että herätys syntyy sinun elämäsi kautta. Sen takia hän haluaa sinua elävöittää, että sinä voit mennä tällaisen Jobin rinnalle ja kertoa sille Jobille, joka kärsi, joka ei vielä tunne Jumalaa, että sinä voit mennä sanomaan, että Jumala on minut pyhässä hengessä synnyttänyt ja hän myös elävöittää minua päivästä päivään, niin kuin Jorma täällä tuli, päivästä päivään jatkuvasti, ei vaan kerran ja silloin kun päästään rajan yli, vaan se on jatkuvaa prosessia, elävää toivoa, elävää prosessia, minkä Jumala elävöittää meissä. Se on pyhä henki, halleluja, svetoidu, amen, halleluja, joo, halleluja, kiitos Herralle. Nyt, tiedätkö mitä mä haluan, nyt rukoillaan tässä ja sitten Stefani pistää sellaisen laulun, väkevän laulun, kun tuo, tämä, ota nyt, sano se nimi vielä, Shabbat Shalom, mutta ensin rukoa, nostan ylös. Ja sitten kun se tulee tämä Shabbat Shalom, niin mä pyydän, että otat osaa sydämestäsi tähän lauluun. Me pistämme se niin, että sun korvat soi täällä oikein se, että se Jumalan ääni menee sinun sydämeen ja sielun kopukoihin, että Jumalan iloisuus ja riemu ja onnellisuus täyttää sun elämäsi perusjuuria täältä tuonne asti, että sinä unissaankin laulat, että sä rukoilet unissaan kielillä aamulla kun heräät, halleluja Jeesus elää, halleluja Jeesus elää. Että sinun sydän kaipuu Jumalassa koko päivän, halleluja. Että hän vastaa sinulle, että hän neuvoo sinua. Heitä Herralle kysymyksiä, heitä hänelle kysymyksiä. Minä voin vakuuttaa sinulle. Minä kun heitän Herralle kysymyksen, minä saan vastauksen. Mutta ei se tule minun tahtoni mukaan, vaan Herran ajalla, mutta vastaus tulee. Ei tarvitse kuin ajatella kysymystä Herran edes, niin hän alkaa rakentamaan jo sitä vastausta minulle. Ja se tulee niin iloisesti ja erikoisesti, että mä yllätyn melkein joka kerta. Kiitos Jumalalle tästä Herralle. Hän on ihmeellinen. Hän on niin ihmeellinen. Hän on niin suuremmoinen. Kiitos Jeesus, rakas, halleluja. Rakas Jeesus, halleluja. Kiitos Pyhä Henki, että olet läsnä huoneessa, temppelissämme, olet meidän keskuudessa, olet Herra tänä iltana opettanut meitä. Herra, sinä toit uutta meidän elämäämme, sinä toit virvoitusta meidän elämämme, Jeesus.
Kiitos Herra näistä rakkaista siskosta ja velistä, jotka toivat meille laulujen kautta ja virvoitti meitä, Herra. Kiitos Herrat, Pyhä Henki, joka on meidän annettu voimavaraksi. Pyhä Henki, joka on annettu meille viisauden, neuvoja, tiedon elämän vaikutukseksi. Kiitos Herra tästä ihmeellisestä elämästä. Kiitos Jeesus. Kiitos velistä, siskoista. Kiitos, että saamme olla yhdessä koolla, Herra. Tämä on jotakin suuremmoista. Tämä on jotakin aivan valtavaa. Tämä on, Herra, niin erikoista, että miten minä, Herra, voisimme pukea tämän sanoiksi. Niin on ihmeellinen, on Herra. Hän, joka jylisee ylhäältä. Hän, joka kohtaa maailmaa, kansakuntia. Hän, joka kohtaa ihmiskuntia, halleluja, eri tavalla. Mutta nyt mä rukoilen sinun puolestasi. Mulla on erityinen rukous sinulle. Mä rukoilen sinun puolesta. Ota vastaan tämä rukous. Rakas vapahtaja, mä sanon nyt tämän, tämä on hengestä tullut tämä tieto teille. Herra haluaa puhua sinulle niin, että sä ymmärrät ja kuulet hänen äänensä. Sitoudu tähän nyt Herralle. Ja nyt rukoillaan tämä asia yhdessä. Rakas Jeesus. Elävä Pyhä Henki, olen valmis kuulemaan äänesi. Otan äänesi vastaan ja uskoudun sille äänelle. Haluan oppia siitä. Haluan siinä kasvaa. Ja haluan sen jakaa. Sillä lahjaksi annetaan ja lahjaksi jaetaan. Kiitos Jeesus. Tästä hetkestä eteenpäin alan oppimaan kuulemaan Jumalan äänen. Puhu minulle yöllisessä unessa. Herätä minut kuulemaan. Avaa puheesi minulle aamulla. Puhu minulle myös päivällä, vaikka olen kiireinen. Pysäytä minut. Minä tahdon kuulla ääntäsi. Herra, mä haluan illalla, kun menen nukkumaan, haluan myös silloin kuulla äänesi. Sillä Herra, mä haluan kokea, että mä olen sinun ystävä. Että joka puhuu minulle. Kiitos Jeesus. Aamen. Nyt sä alat kuulemaan Jumalan ääntä. Vaikka sä oot ennen kuullut, nyt alat kuulemaan varmasti. Sä teit sopimuksen Herran kanssa. Kun sä tulit uskoon, sä teit sopimuksen, eikö? Että haluan tulla uskoon. Eikö sä oot saanut semmoisen sopimuksen Herralle? Jeesus, mä haluan tulla uskoon, mä haluan seurata sinua. Tämä on samanlainen rukous. Ja Herra vastaa aivan samalla lailla tähän rukoukseen kuin siihen, kun sinä pelastuit. Aivan samalla tavalla. Nyt sä olet tehnyt Herralle sopimuksen, että sä haluat kuulla hänen ääntänsä. Nyt sinulta kysytään, ole valmis. Ja kirjo, ota paperia, kynää, laita muistioon niitä asioita niin, että sä saat jakaa niitä eteenpäin. Sä opit kuulemaan Jumalan ääntä ihan päivittäin. Jumala puhuu niin erikoisella tavalla, sillä Jumala haluaa opettaa meille sitä johdatusta, että me selviämme tämän ajan. Koska siellä odottaa ihmisiä, jotka eivät ole uskossa. Siellä odottaa sairaita, jotka haluavat tulla terveeksi. Siellä on ihmisiä, jotka haluavat saada lohdutusta, sisäistä hoitoa ja parantumista. Siellä on ihmisiä, jotka haluavat yhden ystävän, haluavat yhden kaverin elämäänsä. Ovat niin pelokkaita, arkoja, eivätkä saa ihmisistä kiinni, ei uskalla, että Jumala voi lähettää sinut hänen luokse. Saa iloita ja riemuita yhdessä. Pyhä Henki tekee just tällaista. Aamen. Halleluja. Nyt lauletaan.